kuvaile itseäsi jääkiekkoilijana? Puolustaja. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Hiljainen vaikuttaja. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Saila. Mitä ilman et voisi elää? Hammasharja. Jos saisit valita minkä tahansa taidon jääkiekon ulkopuolelta, mikä se olisi? Tanssi. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Pelaisin pesäpalloa. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Mielikuvaharjoitteet. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Mieletön. Aamu vai ilta? Ilta. Kahvi vai tee? Kahvi. Kirja vai telkkari? Telkkari.